Very good evening to everybody from Finland over the Arctic Circle from Finnish Lapland. Oikein hyvää iltaa kaikille täältä Suomen Lapista Napapilin toiselta puolelta. Very soon we are going to have a full moon in Virgo. So of course the moon is then in opposing sign
in Pisces, but this is called the Virgo full moon. Hyvin pian meillä on neitsyön täysikuu. Tietysti kuu on itse asiassa vastamerkissä eli kaloissa, mutta kutsumme tätä neitsyön täydenkuun hetkeksi. So the keywords for Virgo is I am the mother and the child, I God, I matter am. Avainsanat neitsyölle on minä olen äiti ja lapsi, minä Jumala, minä materiaa olen. When we think about these words, we can see that Virgo is expansive sign. Kun katsomme näitä sanoja, huomaamme, että neitsyt on hyvin kattava merkki. In principle it occupies all the planes. Periaatteessa se täyttää kaikki tasot. When we think about the opposing ideas, the matter and the spirit, all of that is somehow with very mysterious ways related to Virgo. Kun ajattelemme ainetta ja henkeä, jota yleensä pidetään vastakohtina, kaikki tämä kuuluu jollain mysteerisellä tavalla neitsyeseen. Also, in Virgo we are facing something which is very deep when we think about the evolution of the soul. Neitsyessä me myöskin kohtaamme erittäin syvän asian, joka liittyy sielun kehitykseen. The matter, which is coming from the early system. Aine, joka tulee aikaisemmasta systeemistä. Virgo is the one who is purifying this matter. Neitsyt on se merkki, joka puhdistaa tätä tasoa. Those who were able to be yesterday in Michael's pre-full moon section, you were going through about the rulers. Ne teistä, jotka pystyitte olemaan eilen Michaelin vetämässä täydenkuun tällaisessa etukäteen olevassa valmistelu mietiskelyssä kävitte läpi näitä hallitsijoita. Virgo has Mercury, interestingly, as the lowest ruler, and then Moon is the esoteric ruler, and Jupiter is the highest. Merkurius on ihmeellisesti alin hallitsija, sitten on Kuu ja sitten kaikista korkein hallitsija on Jupiter. For us disciples, when Moon is there in the esoteric level, it is very meaningful. Jokaiselle oppilaalle, kun Kuu on esoterisella tasolla, se on erittäin merkityksellinen. Of course, Moon is veiling something. Tietysti Kuu peittoa tai kätkee jotakin. And Mercury, which is not any feminine energy, but the sign itself is feminine, we see how this in lowest level all these connections which Mercury is helping us to do is related to Virgo. Tuo alinhallitsija Merkurius, joka ei millään lailla ole feminiininen energialtaan, mutta sitten merkki on feminiininen, kertoo kuinka tässä merkissä kaikenlaiset yhteydet otetaan käyttöön. All these relationships between the highest and the lowest levels and between also on horizontal ways in all of those levels. Virgo behind the scenes all the time purifies and makes the substance fitting to the next step. Neitsyt jokaisella tasolla kulisseissa puhdistaa ainetta niin, että se tulee soveliaaksi tuolle korkeammalle
aineelle, eli seuraavaan askeleeseen. So when we think about this symbol of Virgo, kun ajattelemme tuon neitsyen symbolia, we can think about those, we see there is M, but we can think about all of those peaks as the mountain tops. Kun katsomme tuota merkkiä, me näemme, että siinä on ikään kuin M-kirjain, mutta me voimme nähdä myös nuo huiput ikään kuin vuoren huippuna. The same way, which is interesting that Virgo is related to Aquarius. Aquarius is releasing Virgo from her load. We can also see there like these waves, 3 waves, but we can see also mountain tops. The same way that in Virgo there are those mountain tops. Kun ajattelemme vesimiestä, joka liittyy neitsyeseen erittäin paljon, sillä sanotaan, että vesimies helpottaa tai vapauttaa neitsyen hänen taakastaan. Vesimiehen merkissä on nuo 3 aaltoa, mutta yhtä lailla ne voidaan nähdä 3 vuoren huippuna, samalla tavoin kuin tässä neitsyen merkissä. So this is telling us about those energies or the vibrations which we have to cultivate and make them higher all the time in higher frequencies. Nämä kertovat meille energioista ja värähtelyistä, joita meidän tulee kohottaa ja korottaa korkeammalle tasolle. But then also we see in this symbol the fish, telling about this relationship to the opposing sign Pisces. Mutta sitten näemme tuon kalan yhtä lailla, joka kertoo meille tuosta vastamerkistä kaloista. Also the fish is the old symbol for the Christ. Myöskin tuo kala on vanha Kristuksen symboli. And that is so that Virgo is very much related to the Christ. Ja se on myöskin niin, että neitsyt liittyy hyvin pitkälti kaloihin ja Kristukseen. In Virgo, the Christ child is cultivated and protected. Neitsyessä Kristuslasta kasvatetaan ja häntä suojellaan. The mother, which is Virgo, is giving the womb the growing place for the child. Or we can also think about the Christ consciousness, how it is increasing in Virgo. Neitsyt, joka antaa kodin, lämmön taikka kohdun Kristuslapselle kasvaa, myöskin se viittaa Kristustietoisuuden kasvuun. This is very beautiful image by Jofra of Virgo. Tämä on erittäin kaunis kuva neitsyestä, jonka taiteilija Jofra on kuvannut. We see here the beautiful maiden who has the wings, and Virgo is very much related to solar angels who are falling into matter and in that sense helping the sanctification process. Nuo kauniit siivet kauniilla neitsyellä kuvaavat yhteyttä aurinkoenkeleihin, jotka laskeutuvat tai lankeavat maahan aineeseen ja pyhittävät ainetta ollessaan läsnä tässä alemmassa aineessa. We see here also behind this symbol the gates where the thoth is standing. We have on the right side the baboon, which is the sign of the first disciple. Tuolla näemme nuo portit, jotka kertovat
vihkimyksestä, jossa seisoo toot, ja sitten oikealla puolella on tuo pavian, joka kertoo ensimmäistä oppilaasta. Well, that's the symbol, all the symbols which have been collected into this image is huge, and maybe one time we will look very carefully about that, and Michael always does, but this time we don't have time for that. Me näimme tuossa tuon symboliikan, hyvin rikkaan symboliikan, ja olisi mielenkiintoista sitä jatkaa, mutta tällä kertaa meillä ei ole siihen aikaa. Michael on teidän kanssanne kyllä käynyt tätä hyvinkin tarkasti läpi, mutta ehkä joku kerta käymme vielä enemmän tätä läpi, koska tämä on niin rikas symboliikastaan. But let us align with angels. Virittäytykäämme nyt enkeleihin, and especially those wonderful beings which we call the solar angels. Ja erityisesti niihin suuriin mahtaviin olentoihin, joita me kutsumme aurinkoenkeleiksi.
we can see also Virgo how she is holding in her right hand the egg, which is a flaming egg. Me näemme vasemmassa kädessä, kuinka neitsyt pitää kädessään munaa, joka on tämmöinen tulinen muna. It indicates about how the Virgo is the guardian of the sacred fire. Se kuvaa sitä, kuinka neitsyt on tuon pyhän tulen vartija. Also she has the weed on her right hand, telling about the connection with the Venus and this great impulse of fertilization. Everything where Virgo is touching is turning into its essence, into its deepest power. Neitsyt pitää myös kädessään vehnää, joka yhdistää meidät Venukseen, ja myöskin se kuvaa tuota kykyä tai voimaa, joka neitsyessä on hedelmöittää kaikki. Eli mihinkä tahansa neitsyt koskettaa, se tulee ikään kuin siihen alkuesenssiinsä ja syvimpään ytimeensä, jossa tuo ikuinen elämä on säilytty, ja kuinka ikuinen elämä ottaa sitten taas vallan kuolemasta. When we think about initiation and this symbolism behind Virgo, and we see those serpents also around her, in Virgo, very interestingly, we have always the question of death. Kun ajattelemme initiaatioita, vihkimyksiä ja noita käärmeen symboleja, niin myös neitsyesiin kuuluu jollain ihmeellisellä tavalla kuolema. We will read about the story of Hercules a little bit later. Luemme tuon Herkuleksen tarinan vähän myöhemmin. So Virgo is mysterious sign. Neitsyt on hyvin mysteerinen merkki. One of those symbols of Virgo is about the veil, how the spirit is behind the veil. Yksi neitsyn symbolista on huntu, henki on hunnutettu. The matter is the greatest of all veils. Aine on kaikista suurin huntu. But then when we think about the highest level, Virgo is covering the plane of monad. Mutta sitten kun ajattelemme tuota kaikista korkeinta tasoa, neitsyt hallitsee tai kattaa monadisen tason. But then when we again think about deeper, we are here hidden behind the cosmic matter on the cosmic physical plane. So all of that is only greater and greater matter in different frequencies. Kun taas ajattelemme korkeintakin tasoamme, niin monadinen taso on kätketty kosmiseen fyysiseen tasoon, eli kaikki, mitä voimme ajatella korkeammallakin tasolla, on vain eri asteista ainetta. But yet, from our perspective, this veil considers the lowest matter, and then our monad on the highest plane is in the greatest sun or light. Jos ajattelemme taas meidän perspektiivistämme, meidän monadimme on korkeammalla tasolla, täydessä valossa ja täydessä kirkkaudessa. Today we are very much talking about the girdle. Tänä päivänä me puhumme hyvin paljon vyöstä. The girdle has been the symbol throughout the ages
of purity. Interestingly, vyö on kautta historian ollut puhtauden symboli. Chastity, kaiken neitsytmäisen puhtauden symboli. In old times the girdle was also the sign of power. Aikoinaan vyö oli myös voiman symboli. The girdle, when we think about different ways how girdles have been tightened, there has been all kinds of symbols in the knots and in which way it was going around the body. Tuo vyö, joka eri tavoin pystyttiin solmimaan, on kertonut eri tavoin asemasta, henkilön asemasta ja yhtä lailla, että millä lailla se oli kehon ympärillä. The girdle could have been like here we have Mary, and the girdle is very much underneath the breasts. Ja tässä kuvassa näemme vyön, joka on hyvin ylhäällä rintojen alapuolella, and then it could go on the waist and even lower. Ja se myöskin pystyy olemaan alempana vyötärön ympärillä ja jopa vielä alempana lantiolla. All of this has had different kinds of symbols. It has been indicating also the ring pass knot. Se on myös kertonut meille sitä piiriä, jonka yli ei voi ylittää. If the girdle was given, that was the sign of huge trust. Jos vyö annettiin, se kertoi erittäin suuresta luottamisesta. If the maiden gave the girdle, it was the symbol of commitment and surrendering. Jos neitsyt antoi tuon vyön, niin se kertoi antautumisesta ja siinä mielessä omistautumisesta. We will have in the labors of Hercules the story that it has been written by Master D.K., so we will really meditate upon that, what the girdle means. Me luemme myöhemmin mestari D.K.:n kirjoittaman Herkuleksen tarinan ja mitä tuo vyö tarkoittaa. But in Christianity, it was the story of Mary, who was giving that girdle in her assumption to doubting Thomas. Mutta kristillisyydessä tuo vyö annettiin, tai Maria antoi ylösnousemuksessaan vyön epäilevälle Tuomakselle. So this is also a proof, ja tämä on myös todistus korkeimmasta. It is the proof of the highest realms. So it is not only about which is touching the physical, but it is touching also the connection between the lower and the higher world. When we think about the body and the girdle, where we can have it, it is like cutting this our body into two parts, so the lower and the higher. Kun ajattelemme vyötä ja millä lailla se sidotaan, niin se kuvaa myös sitä, kuinka ihmisessä alempi ja ylempi sidotaan yhteen. So it has many interesting symbolisms, and in that sense, when it is the proof of the higher worlds. Ja kun ajattelemme tätä moninaista symboliikkaa, mutta myös sitä, että se on todistus korkeammasta maailmasta. It is also the proof of the higher intention, ja se on myöskin todistus korkeammasta aikomuksesta. It is in some sense, when we think about doubting Thomas, who didn't believe or
we can say maybe he had the fifth ray mind and he didn't believe anything without proofs, concrete proofs, and the girdle is said to be one of those, and it is considered as a relic. It is in it is placed, it is, the story goes like that, that it is placed in Italy. Tuo epäilevä Tuomas, jolla nähtävästi oli 5. säteen mieli, koska hän halusi aina konkreettisia todisteita. Sanotaan, että hänelle annettiin myös tuo vyönauha todistukseksi Marian taholta. Ja siinä mielessä tuo Tuomas edustaa meitä, jotka tarvitsevat aina todistuksia korkeimmasta. Ja se yhdisti tällä tavoin myös tämän alemman ja korkeamman. So let us align with this feminine, which is when we think about the Holy Spirit, which is comforting all of the doubting people. Virittäytykäämme nyt sillä tavoin Pyhän Henkeen, joka auttaa kaikkia epäileviä tuomaita ja epäilyksessä. Feminine is always indicating the mother, the concrete, but it is also the first one which is helping us to connect with the higher. Vaikka aine on yleensä aina äitiä ja ainetta, konkreettisuutta, niin se myös on todistusta siitä korkeammasta hengestä. Here we have the image where we see Mary with the Christ child. Tässä näemme kuvan, jossa on Maria Kristuslapsen kanssa. And we have also the girdle around the Christ child. Tässä meillä on myös Kristuslapsella vyönauha. When we study the Buddhism and the symbolism of Maitreya, the Maitreya has very potent belt, which is the sign of priesthood. Kun sitten opiskelemme buddhalaisuutta ja
Maitreyan symboliikkaa. Maitreyalla on hyvin voimallinen vyönauha, joka kuvaa ja kertoo hänen pappeudestaan. So in that sense also the belt, the girdle is the sign of spiritual status. Myöskin tuo vyö kuvaa henkistä statusta. And you can think about the different belts, or I don't know how that is called in English. Like in royalty you have those fabrics going over your shoulders. All of this is the same idea about how one is and has gained some place in the spiritual ladders. Kun ajattelemme noita nauhoja esimerkiksi kuninkaallisilla, nämä kaikki kertovat tuota samaa tarinaa, kuinka on saavutettu joku määrätty taso henkisillä portailla. Today these energies, the Virgo full moon energies, are certainly helping humanity, or this time is pouring in the energies of purification. And not only in that sense that we are purifying the lower vehicles, we have to purify also our mental vehicle. Tänä päivänä, kun ajattelemme neitsyön täyttökuuta, nuo puhdistavat energiat virtaavat ja kohdistuvat näihin maailmoihin, ei pelkästään niin, että ne kohdistuvat johonkin alempiin käyttövälineisiin, vaan myöskin mentaaliseen käyttövälineeseen. So when we near the full moon moment, let us all really strongly try to focus upon this purification of the mental vehicle or kama-manasic vehicle in humanity. Kun tänä päivänä mietiskelemme, koettakaamme todella vahvasti olla avuksi puhdistamassa ihmiskunnan mentaalista käyttövälinettä tai tätä kama-manasista tunne-älykehoa. Let us align now into our work in that sense that we now have had these introductions and start to really work deeply within. Virittäytykäämme nyt syvemmin, henkisemmin tähän työhömme. Olemme nyt käyneet tätä johdantoa läpi. And let us align horizontally throughout the group who is now at present. Virittäytykäämme nyt horisontaalisesti ryhmäämme kaikkiin niihin, jotka ovat läsnä. And we also may call the members of our triangle work. Ja voimme myös kutsua jäseniämme kolmiotyöstämme. We align with these energies of Virgo and breathing in either white light, or you can breathe in Holy Spirit and prepare the environment. Me virittäydymme neitsyjen energioihin tulevaan täyteen kuuhun.
valmistamme ympäristöämme. Voimme joko hengittää pyhää henkeä tai valkoista valoa. During the full moon, Master DK has been asking us to align with him. Täyden kuun aikana mestari DK on pyytänyt meitä virittäytymään häneen. So let us keep our awareness in that knowing that every single full moon time he is looking us and is present in our work. Olkaamme tietoisia siitä, että jokaisen täyden kuun aikana mestari DK on virittäytyneenä meihin ja läsnä. We can also understand that during the full moon times, the hierarchy is very busy distributing the energies which are pouring in, and so we should be, all the disciples should be present in that work. Täyden kuun aikaan hierarkia on kiireinen ja vuodattaa eteenpäin energioita, ja sen tähden oppilaiden tulisi olla juuri täyden kuun aikaan mukana
tässä työssä auttamassa näiden energioiden virtauttamisessa alempiin luomakuntiin. Our task is to distribute the energies further into the lower kingdoms. So let us align with the Christ. Virittäytykäämme nyt Kristukseen. And remembering how he said he promised to be at present if there would be 2 or more gathered in his name. Muistakaamme, mitä hän lupasi, että hän olisi läsnä, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimessään. So let us gather in his name. Niinpä kokoontukaamme nyt hänen nimessään. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us see him standing in the center of the group and in the heart of humanity. Näe hänet seisomassa ryhmämme keskellä ja ihmiskunnan sydämessä. Align with your own soul line, virittäydy nyt oman sielulinjaasi. And we salute the great ones. Ja tervehdimme nyt suuria yleviä. Salutations to Master Moria. And see the beautiful flaming red. Näe kaunis säteilevän punainen. Salutations to Master Kutumi. Tervehdimme mestari Kutumia. And visualize the beautiful indigo bloom. Visualisoi kaunis indikon sininen. Salutations to Master Paul the Venetian. Tervehdimme mestari Paul venetsialaista. Visualize the beautiful spring green. Näe nyt kaunis kevään vihreä. Salutations to Master Serafis Bey. Tervehdimme mestari Serafis Beytä.
Visualize flaming golden yellow. Visualisoi loistava kultainen, kullankeltainen. Salutations to Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. And we visualize the flaming golden orange. Visualisoimme säteilevän kullan oranssin. Salutations to Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. We visualize beautiful rose color. Visualisoimme kauniin roosan värin. Salutations to the unnamed 7th ray Johan. Tervehdimme nimeämätöntä 7. säteen Johania. Visualize the radiant violet color. Visualisoi säteilevä violetin väri. Let us salute the 3 great ones. Tervehtikäämme nyt 3 suurta ylevää. The Bodhisattva, the Manu and the Mahachohan. Bodhisattva, Manua ja Mahachohania. Let us now salute our Father in heaven, the King of Kings, Sanat Kumara. Tervehtikäämme nyt Isämme taivaassa, kuningasten kuningasta, Sanat Kumaraa.
Now we will listen the story of Hercules. Nyt kuulemme Herkuleksen tarinan, which is related to the labor in Virgo, joka liittyy neitsyössä tehtävään työhön. Let us keep in our minds what the girdle means. Pitäkäämme mielessä, mitä tuo vyö tarkoittaa. The symbolism of Virgo and the girdle. Tuo neitsyen ja vyön symboliikka. Also, when we think about the constellations which are behind Virgo, the first constellation is Coma Berenice, which is the hair of the queen. Myöskin jos ajattelemme näitä konstellaatioita, jotka ovat neitsyjen takana, ensimmäinen on Coma Berenice, joka on kuningattaren hiukset. To that is also related to sacrifice and also the death. Tähän liittyy uhrautuminen ja kuolema. But this, the death, the physical death is able to be avoided because there is sacrifice. Tuo fyysinen kuolema voidaan estää, koska siihen liittyy uhrautuminen. But in the story of Hercules there is also death, and we can meditate upon that. Mutta Herkuleksen tarinassa on kuolema ja voimme mietiskellä sitä. Also, we have behind us the NASA's recording of Jupiter. Täällä taustalla soi sitten NASAn nauhoitus Jupiterin. They are authentic sounds which have been translated into the form of sound. Ne ovat todellisia, autenttisia Jupiterista lähteviä ääniä, jotka on sitten käännetty kuuluvaksi. Jupiter is the highest ruler in Virgo, sillä Jupiter on neitsyjen korkeampi hallitsija. The great presiding one called unto him the teacher watching over Hercules. The time is drawing near, he said. How fares the son of man who is a son of God? Is he prepared again to venture forth and try his mettle with a foe of a different sort? Can he now pass the sixth great gate? Suuri hallitsija kutsui luokseen Herkulesta seuraavan opettajan. Aika lähestyy, hän sanoi. Kuinka voi ihmisen poika, joka on Jumalan poika? Onko hän valmistautunut jälleen
vaeltamaan eteenpäin ja näyttämään parhaansa erilaisia vastustajien vastaan. Voiko hän nyt läpäistä 6. suuren portin? And the teacher answered, Yes. He was assured within himself that when the word went forth, the disciple would arise to labors new, and this he told the great presiding one within the council chamber of the Lord. Ja opettaja vastasi, Kyllä. Hän oli varma itsessään, että kun kutsu käy, oppilas nousisi suorittaakseen uuden tehtävän, ja tämän hän sanoi Herran huoneessa olevalle suurelle hallitsijalle. And then the word went forth, Arise, O Hercules, and pass the 6th great gate. Another word likewise went forth, through not to Hercules, but unto those who dwelt upon the shores of the great sea. They listened and they heard. Ja niin sanakiiri eteenpäin. Nouse, oi Herkules, ja kulje 6. suuren portin läpi. Toinenkin sanakiiri eteenpäin, mutta ei Herkulekselle, vaan niille, jotka asuvat suuren veden rannoilla. He kuuntelivat ja kuulivat. Upon those shores dwelt the great queen, who reigned o'er all the women of then known world. They were her vassals and her warriors bold. Within her realm of men not one was found. Only the women gathered round their queen. Within the temple of the moon they daily worshipped, and there they sacrificed to Mars, the god of war. Noilla rannoilla asusteli suuri kuningatar, joka hallitsi kaikkia silloisen tunnetun maailman naisia. He olivat hänen alamaisiaan ja uljaita sotureitaan. Hänen valtakunnastaan ei miehiä oltu koskaan löydetty. Vain naiset kokoontuivat kuningattarensa ympärille, kun temppelissä he palvoivat päivittäin ja uhrasivat Marsille, sodan jumalalle. Back from their annual visit to the haunts of men they came. Within the temple, resist they awaited word from Hippolyte, their queen, who stood upon the steps of the high altar, wearing the girdle given her by Venus, queen of love. This girdle was a symbol of unity achieved through struggle, conflict, strife, a symbol of motherhood and of the sacred child to whom all human life is truly turned. Palaten vuotuiselta matkaltaan miesten kantapaikoilta, piirissä temppelissään he odottivat sanaa kuningattareeltaan Hippolytelta, joka seisoi korkean alttarin portailla pitäen Venuksen, rakkauden kuningattaren lahjoittamaa vyötä. Tämä vyö oli kamppailussa, konfliktissa, taistelussa saavutetun ykseyden symboli, äidillisyyden symboli ja pyhän lapsen, jonka puoleen koko ihmiselämä on totuudessaan kääntynyt. Word has gone forth, said she, that on his way there comes a warrior whose name is Hercules, a son of man and yet a son of God. To him I must give up this girdle which I wear. Shall we obey the word of Amazons, or shall we fight the word of God?
And as they listened to her words, and as they pondered o'er the problem, again a word went forth, saying that he was there, ahead of time, waiting without to seize the sacred girdle of the fighting queen. Sana on kiirinyt, hän sanoi, matkamies soturi, jonka nimi on Herkules, saapuu, ihmisen poika ja silti Jumalan poika. Hänelle minun on annettava tämä kantavani vyö. Tottelemmeko sanomaa, oi Amazonit, vai taistelemmeko Jumalan sanaa vastaan? Kun he kuuntelivat hänen sanojaan ja pohtivat ongelmaa, tuli uusi sana, joka kertoi hänen olevan jo täällä, aikansa edellä, odottamassa siepatakseen taistelevan kuningattaren pyhän vyön. Forth the Son of God, who was likewise a son of man, went Hippolyte, the warrior queen. Soturi kuningatar Hippolyte meni Jumalan poikaa vastaan, joka oli yhtä lailla ihmisen poika. Fought and struggled with her, and listened not to the fair words she strove to speak. He wrenched the girdle from her, and to find her hands held out, and offering him the gift, offering the symbol of unity and love, of sacrifice and faith. Hän kamppaili ja taisteli kuningatarta vastaan, kuulematta kauniita sanoita, joita hän yritti puhua. Hän alasti vyön kuningattarelta, vain huomatakseen hänen ojennettujen käsiensä tarjoavan sitä lahjana, tarjoten ykseyden ja rakkauden symbolia, uhrauksen ja uskon symbolia. Yet grasping it, he slaughtered her, killing the one who dowered him with that which he required. And as he stood beside the dying queen, aghast at that which he had done, he heard his teacher speak. Ja kun hän siinä seisoi kuolevan kuningattaren vierellä, tyrmistyneenä teostaan, kuuli hän opettajansa puhuvan. My son, why slay that which is needy, close and dear?
Why kill the one you love, the giver of good gifts, custodian of the possible? Why kill the mother of the sacred child? Poikani, miksi surmaat sen, mitä tarvitset, läheisen ja rakkaan? Miksi tappaa rakkautesi kohde, Jumalan lahjojen antaja, mahdollisuuksien haltija? Miksi tappaa pyhän lapsen äiti? Again we mark a failure. Again you have not understood. Taas merkitsemme muistiin epäonnistumisia. Taaskaan et ole ymmärtänyt. Redeem this moment ere again you seek my face. Silence fell, and Hercules, gathering the girdle to his breast, sought out the homeward way, leaving the women sorrowing, bereft of leadership and love. Maksa takaisin tämä teko, kunnes jälleen näet kasvani. Laskeutui hiljaisuus ja Herkules, keräten vyön rinnalleen, etsiytyi kotimatkalleen, jättäen naiset suremaan menetetyn johtajan ja rakkauden johdosta. Suuren meren rannoille tuli Herkules jälleen. Lähellä kivikkoista rantaa hän näki syvyyksien hirviön, joka piteli leuoissaan Hesionin raukkaa. Hänen kirkaisunsa ja huutonsa nousivat taivaiden korkeuksiin ja sivalsivat Herkuleksen korvia, joka oli katumuksensa kadonneena ja tietämättä polttavan jotakin. Unto the shores of the great sea again came Hercules. Close to the rocky shore he saw a monster of the deep, holding between his jaws poor Hesione. Their shrieks and sighs rose to high heaven and smote the ears of Hercules, lost in regret and knowing not the path he trod.
Unto her help he promptly rushed, but rushed too late. She disappeared within the cavernous throat of the sea serpent, that monster of ill fame. Avukseen hän kiireesti ryntäsi, mutta liian myöhään. Esioni ehti kadulta merikäimen luolamaiseen kurkkuun pahamainisen hirviön. She disappeared within the cavernous throat of the sea serpent, that monster of ill fame, but losing sight of self, the Son of Man, who was the Son of God, breasted the waves and reached the monster, who turning towards the man, with swift attack and roaring loud, opened his mouth. Kadottaen itsensä, tämä ihmisen ja Jumalan poika taisteli aaltoja vastaan ja saavutti hirviön, joka kääntyi ihmisten päin nopealla hyökkäyksellä ja suurella karhulla avasi suunsa. In search of Hesione, finding her deep within the belly of the monster. With his left arm he seized her and held her close wrist. With his trusty word he hewed his way from out the belly of the serpent into the light of the world. Alas hirviön kurkun punaisesta tunnelin syöksyi Herkules, etsien Hesioniä, löytäen hänet syvältä hirviön maasta. Vasemmalla kädellä tarttuen hänelle ja pitäen lähellään, samalla hakaten luotettavalla miekalla tietä ylös, merikäännin vatsasta päin. And so he rescued her, balancing thus his previous deed of death. For such is life, an act of death, a deed of life. And thus the sons of men, who are the sons of God, learned wisdom, balance and the way to walk with God. Sellaista on elämä, kuoleman teko, elämän urotyö ja näin ihmisen pojat, jotka ovat Jumalan poikia, oppivat viisautta, tasapainoa ja tien kulkea Jumalan kanssa. From out the council chamber of the Lord, the great presiding one looked on, and from his post beside, the teacher too looked on. Herran huoneesta suuri hallitsija katseli, ja hänen viereltään katseli opettaja. Labor the sixth is over. You slaughtered that which cherished you, and all unknown and all unrecognized gave unto you the needed love and power. Kuudes urotyö on suoritettu. Surmasit sen, mikä sinua hellästi vaati, ja kaikki tuntematon ja kaikki tunnistamaton antoi sinulle sen tarvitun rakkauden ja voiman. You rescued that which needed you, and thus again the two are one. Pelastit sen, joka tarvitsi sinua, ja näin taas kaksi on yksi. Ponder anew upon the ways of life, reflecting on the ways of death. Pohdi uudelleen elämän teitä, heijastellen kuoleman teitä. Go rest, my son. Mene ja lepää, poikani.
I am the mother and the child. I God, I matter am. Minä olen äiti ja lapsi. Minä Jumala, minä materiaa olen. And now we will go into silence ja aloitamme hiljaisuuden.
Happy Virgo full moon. Oikein hyvää neitsyön täydenkuun hetkeä. Let us take these teachings of Master Decay, telling us what mistake the soul is able to do in Virgo. Ottakaamme vakavasti ne ohjeet, mitä mestari DK on opastanut meitä, mikä voi tapahtua sielulle neitsyessä. We have to respect the lower form, which is from the lower kingdom in that sense, is brought forth to serve the higher one. Meidän täytyy ymmärtää, että alempi luomakunta on asetettu palvelemaan korkeampaa luomakuntaa. And that is why the soul cannot force in full power that it would kill the lower form. Sielu ei pysty täydessä voimassaan pakottamaan, koska se tappaa alemman muodon. The form is meant to serve certain time, and it has to be purified in order to gain more and more ability to carry forth the weight of light. Alemman luonnon tulee kulkea ja siinä mielessä tulla koko ajan tuon korkeamman käyttövälineen palvelijaksi. Sitä täytyy jatkuvasti kouluttaa niin, että se pystyy kantamaan valon painoa. Sitä täytyy kehittää eteenpäin. That is the great work in Virgo, that we cultivate the form. Ja se on se suuri työ, mikä tehdään neitsyessä, että me jatkuvasti harjoitutamme alempaa luontoa. Virgo is also the energy of earth. Nature on myös maan energiaa. This triangle, which are all these earth signs, which are Taurus, Virgo and Capricorn. In those signs we work a lot with matter and make it more and more fitting. Kaikki tuo maan merkit, jotka ovat härkä ja neitsyt, kauris, kaikissa näissä merkeissä me kehitämme ainetta eteenpäin. But also the Virgo, the Virgin Mary is the real planet Earth, mutta myöskin neitsyt Maria on todellisuudessa äitimaa, maaplaneetta. Let us meditate upon the sanctification process, meditating how the earth becomes holy. Vietiskelkäämme nyt tuota aineen pyhittämistä ja kuinka maaplaneetasta tulee pyhää.
Let us bless the earth. Siunatkaamme maaplaneetta. Let the blessings of Virgo pull through us and our group. Virratkoon neitsyen siunaus läpi ryhmämme. All the lower kingdoms, kaikki alemmat luomakunnat. And envision the future when all of these lower substances have been cultivated. Näe kaikki nuo tulevaisuudessa, kaikki alemmat aineet, jotka ovat pyhitetty, jotka ovat korotettu. How all the substance is sanctified, kuinka kaikki aine on pyhitetty. Virgo, when we think about this mantra, the keywords, which is telling about all these aspects of life, all the cycles we may even call in Virgo. Let us during this coming month or these coming days of Virgo remember how all the cycles are related to Virgo. Kun ajattelemme kaikkia syklejä ja tämän neitsyen ajan, neitsyt kuukauden ajan, ajatelkaamme kaikkia niitä syklejä, jotka kuuluvat neitsyeseen. The life and death, elämä ja kuolema. So let us dedicate this coming peace to all mothers, also to Alex and also to my mom, who just passed away 2 days ago. Omistakaamme tämä tuleva osuus kaikille äideille, myöskin Aleksille, ystävälleni, ja äidilleni, joka poistui taivaan maailmoihin pari päivää sitten. Maria.
Also one important mantra is related to Virgo. Christ in you, the hope of glory. To these beautiful words and idea, we will end our service. Tuohon mantraan ajatukseen lopetamme palveluksemme, joka liittyy voimallisesti myös neitsyesiin. Kristus sinussa, loiston toivo. So let us leave this beautiful, wonderful idea in our hearts, thinking about that everyone, whenever we look our fellow beings, we think about this Christ in you, the hope of glory. Lopetamme näihin kauniisiin ajatuksiin. Kristus sinussa, toivon loisto tai loisto toivosta, joka kerta kun näemme lähimmäisen. We give our gratitude to everybody who was with us. Kiitämme kaikkia, jotka olitte mukana. We give our gratitude to inner helpers and the angels. Kiitämme kaikkia sisäisiä auttajia ja enkeleitä. We give our gratitude to the Great White Brotherhood. Kiitämme suurta valkoista veljeskuntaa saamastamme avusta. We thank you to Christ, our eldest brother, for his presence. Kiitämme Kristusta vanhinta veljeämme hänen läsnäolostaan. And our Father in heaven, Isämme taivaissa. And our Mother, Holy Spirit, ja äitiämme Pyhä Henkeä. And now, Namaste from Finland. Ja nyt hyvää yötä ja namaste täältä pohjoisesta.